When you can do the following, I left the map that leads to you. Ai aurinko, sauna vai aurinko? Saunamaa. Eiku katsotaan, mä avaan CSK. I play CSK. We rush biengo. I love Poland, kurva maa. Okei, nyt Suklaata. Hei Jannet. Moi. Toi tietää oma paikkansa tässä yhteiskunnassa. Mä pidän teet kaikkiin päähän. Ai muakin. Ainakin sua. Älä mua. No jos tämän kerran enää. Että mitähän vittua? Tuo. Nyt alkaa huumori loppua. Housusta tippua. Mulla ei oo kavereita. Ei oo kavereita. Onko oikeesti? Onko sulla? En mä tiedä. Mä luulen, että sä olet yksinä. Mä oon nyt. Mulla ei oo kavereita. Ei mullakaan kavereita. Se ei mikään yllätys jos on. No ei. Sä oot niin louneri, että sä saat kissaskin boneri. Ohoi! Kuka haluu muuttaa meidän kotiasumaan? Lisäksi jotain muita. Täällä asuu joku 6 tyyppiä. Meillä asuu 88, me ollaan sateenkaariperhe. Eikä täällä mitään rasisteja. Mä oon. Tiedättekö te mitä mä syön just nyt? Maitoa. Ei. Jäätelö. Mä oon harjoitellut koko mun elämän. Sulla ei oo elämää. Niin. Roasted. Kana. Toi Fires sanoi, että se on harjoittanut 2 vuotta sitä ES-peliä. Sitten se sanoi, että me on harjoitellut koko elämän, eli se on 2-vuotiaan. Mulla on Linux. Linux Mint. Kevyt käyttäjä. Mulla on Ubuntu. Ei mua kiinnosta provineeri. Kana. Veli, oot sä 8? Eli olet. Okei, 7. 6. 5. Mä oon 5. Ei niin nuoret saa pelata CS. Kun mä menen kertoo sun äidille, että saattaa kiroilla. Niinpä. Sä et saa enää viikko rahaa. Et he pääse pelaa enää ikinä. Saat viikon pelitiellä ja koko ajan. Ei kiinnosta, mä en halua. Vetsasanoja saa sanoa vaan vessassa. No edes pitää sanoa opettajalle, että mun pitää käydä paskalla. Hyvä huomio. Pitää sanoa se vessa. Hyvä huomio. Sit pitää nostaa 2 sormea ilmaan. Ei kun se vaan Ja pitää näyttää 1 vai 2. Ei kun sä vaan juokset sinne paskalle ja se vie nopeasti. Sä et ikinä palaa.